pienet pojat tehty metanoista, sammakoista vain rauhasta ja rohkeudesta. Entäs pienet tytöt sitten sokerista, kukkasista vai ilosta ja unelmista? Mutta milloin naimius saudataan ja kyynärpäätä tarjotaan parhaallekin ystävälle? Värkä juoksu myönteistä voit ymmärtää, on unohtaa nyt heikot maa poljetaan. Hei! Silmät kiilleen, saat keppiä, saat porkkanaa, ehkä mainetta ja mammonaa. Raakaudeus, menestys, on niin yleissivistys, kateuden ainakin. Yhteiskunta on paskasysteemi, yhteiskunta on paskasysteemi, yhteiskunta on paskasysteemi, paskasysteemi, paskasysteemi. Yhteiskunta on paskasysteemi, yhteiskunta on paskasysteemi, yhteiskunta on paskasysteemi. Mitä teit? Kuuntelitko sydäntä vai tottelitko järkeä? Menestyinkö minä? Valitsin väärän totuuden. Luotaanko luotava uudelleen? Paras aika istuttaa puu oli 20 vuotta sitten. Toiseksi paras aika on nyt. Vaikka yhteiskunta on paskasysteemi, yhteiskunta on paskasysteemi, yhteiskunta on paskasysteemi.